Siinä se. Tervehdys taas. Semmoinen kyssäri, että soveltuuko jennavaappu suurkuhan pyyntiin? No siellä löytyy aika osuva video, niin katsotaan se ja jutustellaan sen jälkeen lisää. Järvellä syksyllä 2017 ja Boblerin syysuistelussa, eli oikein kisakala oli kyseessä ja se oli kilpailun suurin kuha, 4 kg 730 g ja kokonaiskilpailun sijoitus 3. Sitten siihen kysymykseen, eli soveltuuko jenna suurkuhan pyyntiin, niin videohan siihen osittain jo vastasi ja jenna on suunniteltu jäljittelemään syöttikalaa, eli soveltuu myös suurkuhan pyyntiin. Kannattaa siis kokeilla. Sitten tuosta yksikoukkuisesta lohivaapusta on kysytty, että voiko sitä käyttää kuhan kalastukseen, niin ehdottomasti voi ja kannattaa kokeilla. Mä otan tuon videon loppuun pari kuvaa yksikoukkuisella lohivaapulla saaduista kuhista, niin lähdetään niillä kohti seuraavaa kautta. Ei muuta kuin kireitä siimoja tulevaan kauteen. Me nähdään taas. Son moro!